No ei vaihtu kätevästi sunnuntain kirkkovaatteet lenkkeilyvaatteisiin täällä autossa. Ajattelin, että tässä suoraan lähden sitten kirkon jälkeen niin lenkille. Ohjelmassa on Kulonpalonmäen kierros. Jyväskylän kaupungin nettisivuilla ihan tämmönen on tehty ja kaupunkilaisille käytännössä mainostetaan, että täältä Ladunmajalta lähtisi 14,8 kilsaa. Tämmöinen lenkki ja se on niinku sen kaupungin kehittämä, viitottama. Toivottavasti latasin sen kelloon ja lähden sitä sitten tekemään. Se onnistui siis aika kätevästi puhelimeen. Tää on joku jälki.fi. Siitä lataa. Itse mä kun latasin, niin mulla on puhelimessa toi Garmin Connect-sovellus, niin se saman tien se Connecti avasi sen ja tosiaan niin sinne Garminiin se siirtyi ja sitten synkronoisen kellon kanssa niin lähden sitten suorittamaan ihan reittiäkin vielä, toivottavasti en eksy. Aika erilaista on autolla tosiaan ajaa lenkille. Tää on sitä modernia luontoliikuntaa, urheilemista. Täältä tosiaan kellosta vaan muuten juoksuominaisuus päälle. Sitten tuolta tää on kilpailuta toiminto. Sitten ladatut. Ja kun on isosti mainostettu, niin on oikein merkit ja kylti. Tää näyttää 15,6. Kello näytti jotakin muuta, mutta tätä Ladunmajan, tuolla Ladunmaja, niin tästä edestä lähtee. Tämä sama kartta löytyy tuolta nettisivuiltakin. Ladunmaja on kolmisoppinen lammen vieressä. Voisi vaikka uida, jos siltä tuntuu lenkin jälkeen. Tämä Ronsun taipaleen tie menee Tikkalaan. Mäkinen reitti, niin se menee sen ali. Ja tähän suuntaan taitaa lähteä kiertämään. Jotakin opasteita ja reittipisteitä siinä olisi. Garminin pitäisi myös mäet ilmoittaa, että missä mäkeä on ja muuta. Lähdetään tuota suorittamaan. Jyväskylän Latu ylläpitää tuota Ladunmajaa. Sieltä tosiaan kahviotakin löytyy. Talvella hiihtäjät voi käydä siellä kahvilla myös lenkin jälkeen. Garmin näyttää vielä reitin tuossa. Tuommoinen kierros on kyseessä. Korkeuskäyrää tuon verran, 100 metriä nousua. Saa lähteä suorittamaan tuonne päin. Heti kun olin fiilikissä, niin en tiedä onko edes lenkki. Tässä on soidinlaamen lenkki ja kaikkea muuta, mutta mä en ole varma siltikään, onko mä reitillä. Tätä kelloa vielä tsiikailla. Tuo näyttää, että oikealla on. Onko oikealla? Pois suunnasta. Joo, mä olin lähtenyt väärään suuntaan. Tässä se näkyy? No niin, tuolta. Tuolta tuli alun perin tonne lähteä.
Onhan siellä tota opasmerkintäkin. Joo, seikkaillaan. Ja varmaan nämä vanha juoksija haluaa leveillä baanoilla pysyä, niin sen takia meni ohi, koska tämähän on polkua jo selkeästi. Kenkien sinulta tauko ja kameralla ohikuvaus. Kohtuu lämmin on, ainakin hiki tulee. Mukavia elokuisia päiviä kuitenkin tässä on ollut useampia. Eilen oli se pitkä pyörälenkki, 4,5 tuntia. Tänään sitten ei ole pakko pitkää juosta. Tai pitkää ja pitkää. Mikä itse kullekin pitkä. Mulle se on 25 tai joskus 20kin. Tuli tossa 4. kilometri. Semmosta 6 minuutin vauhtia päällekin. Meen eli aika rauhallista. Siinä on oikeelle käännös. Näytti kyllä oikein tuo opastus. Nyt tosiaan 1,1. Sitten vasemmalle. On aika hieno korkea kohta tässä. Tää on tota 7 jälkeen. Joku mäki laskeutuu tonne. Sivulantie on tossa lähellä kartan mukaan. Sopivasti tulikin kartta. Tossa kohti on. Tuonne on yks tää mäkeä. Alamäkeä. Täällä on Keuruuntie itse asiassa joo. Tuolta on lähdetty ja puolessa välissä noin suunnilleen reittiä. Jatketaan. Ja siinä on oikein taukopaikka ja mahdollisuus, mutta ei jäädä istuskelemaan. Tästä mäeltä tonne tota poispäin. Tässä on ihan hyvät maisemat. Katsotaan miltä näyttää tuossa drone-kameran kuvassa. Käy joku 10 metrin päässä suunnilleen tuossa käy pyörähtämässä. Sitten taas tota, tää on kamera käteen ja
matka jatkuu. Kello on päällä koko ajan. Vähän keskivauhteihin vaikuttaa. Tollaisia nähtävyyksiä. En tiedä, onko nää jossakin tiedossa, että tämmöisiäkin tätä löytyy. Ne muumimammat, muumipopat, ne on taas siellä Halssilan takana jossakin mettässä kanssa. Matka jatkuu. Jes, retki alkaa olla kohta tehty. Kello näyttää kätevästi, että 2,26 kilsaa ja 7 minuuttia jäljellä. Tämä on ihan hyödyllinen ominaisuus kyllä. Saa voimat jakaa oikein. Reitti on hyvin opastettu näillä ja kylteillä. Tää on merkitty, että tää voisi niinku pyörällenkin mennä. Ehkä vähän haastavaa oma mielipide, niin tää nyt on vielä ihan ok. Jonkin verran on näitä, no ei pahemmin kurakoita, mutta kantoja ja kiviä. Perus maratonarillekin vähän pyörästä, mutta miten sitten pyörä? No ehkä ne osaa maastopyöräilijät mennä tällaisillakin. Loppuläheinen soidinlampi vielä tuolla taustalla saadaan kuvaa. Rannesykettä tosiaan mittainen, katsotaan paljonko se on. No, lenkin keskisyke. Paljon ei ole enää jäljellä. Oli reitti kierretty. Se mulla on vähän pitempi mitä se 15,7 ja se mikä oli Karmin kartassa oli joku 14,6. Keskisyke 126, eli ihan hyvä 6,41 keskitahti. Ja tosiaan matka on 16,87, eli kilsa on enempi. Siinä vähän alussa vedin harhaa, että siitä nyt tuli joku 500 metriä, mutta ei ihan välttämättä kilometriä. Tunti 52 meni aikaa, että kyllä tämä nyt voisi jo pitkäksi lenkiksi laskea. Mutta sitten videon teko on taas kotiin ja näin poispäin. Morjesta.